vielä muutamat spinnit Tomstona ja kokeiden tässä ja sehän kannatti. Jumaleissön. Kohta on 22 tonnia. Täällä sitä on kuulkaas iltapala-aineksia. No en mä nyt iltapalaksi näitä vetele kylläkään, mutta joskus saatan jäätelön napsauttaa, mutta tätä. Siitä. Ja siitä. Nam, nam, nam. Siis. Tää setti on nimittäin semmonen, En löydä sanoja. Tää on niin hyvää. Sillä lailla. Oikein hyvää huomenta kaikille armoille, rakkaille kanavani katselijoille. Heti aamusta täräsin. Ei mitään mahdottomia. Tosin mä en muistanut laittaa tätä heti lähtiessäni päälle. Mutta oisko semmonen kilometri 600 tai kilometri 700 valtiaralla tullut käppäiltyä. Semmonen pikkunen aamulenkki tuossa päivällä ja illalla vielä sitten lisää. Ei sitä liikaa, ei tässä mitään missään huippukunnossa todellakaan. Huono kunto. Huonompi kuin pitäisi. Siis varmaan huonompi kunto on kuin ihan perus ihmisillä niin sanotusti. Siinä on aamupala. Aamupala. Katsokaas mikä hyvän näköinen leipä. Juustoa. Sitten kalkkuna. Hetkinen, tämä on paahdettu valkosipuli kalkkuna semmonen leike. Niinkään se oli. Siitä aktivia turnukka. Ja tuttuun tyyliin tottakai granola kerrosjogurttia myöskin on. Niin, ja leipänä toimii taika monivilja ohut paahto. Tykkään. Mukavaa sunnuntai huomenta tosissaan kaikille. Sunnuntai päivää. Tänään tossa päivämällä ehkäpä tulee ruokavinkki. Ruokavinkkejä on toivottu, niin päräytetäänpäs jotain ruokavinkkejä eetteriin. Mutta minä alan tässä nyt vetelemään tämän aamupalan naamariin. Ehkä vielä teen toisen samanlaisen leivän. Tai itse asiassa tässä on kolme leipää. Kerrosleivän samanlaisen. On nimittäin hyvä. Lähdetäänpä kokeilemaan. Kuinka käy? Hittu, mulla on vaan nämä kengät. Tai nämä, no ei näitä kyllä kengiksikään voi kutsua. Mun pitää laittaa tasku kiinni, niin ei avaimet lennä. Siinä on nimittäin. Siinä on settiä. Katsotaan, kuinka käy. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
jo hengästyttänyt. Maistuisikos juurikin sinulle, äijä satsi,
Livet illalla. Pelitoiveita. Bonus hunt. Bonus opening. Sikäli mikäli saamme kerättyä niitä bonuksia. Elikkä sunnuntai on tänään pärähtäkääpäs ja paukkahtakaapas linjoille. Kello 9 illalla kokeillaan vähän keräillä bonuksia ja sitten aukaista niitä. Ja pelitoiveita totta kai. Ehdottakaa pelejä, mistä kokeilemme saada bonuksia. Tarkoitukseni olisi huntti laittaa ja ihan mini-mikropanoksilla kerätään bonareita. Toivottavasti saadaan mahdollisimman monta. Siinä on leipää ja juustoa, kalkkuna, leikkelettä, riisiä, kasviksia seassa ja vartaita. Kyllä! Kello 21, reikäleipä tänä iltana. Paukahtakaapas tulilinjoille. Tulilinjoille? Mitä? Tulkaa katsomaan liveä, jos haluatte. Morjentes!